Ennen sensorin irroitusta ihosta varmista, että sensorin yhteys PDM:ään on katkaistu. Mene päävalikkoon. Valitse sensori. Valitse katkaise sensorin yhteys. Valinta on näkyvissä vain, jos PDM-laitteeseen on yhdistetty sensori. Paina Joo. Poista sensori ja lähetin ihosta varovasti yhdellä tasaisella liikkeellä. Suosittelemme pyyhkimään alkoholipyyhkeellä tai vauvaöljyllä kiinnitysteipin ympäriltä, jotta teippi irtoaa helpommin. Taita tukikehikon pyöreä reuna alaspäin, jolloin se murtuu. Vedä varovasti lähetin irti tukikehikosta. Hävitä sensori määräysten mukaan. Lataa lähetin ja käytä lähetin uudelleen.